Videoklippiä. Joo. Okei, ei voi selostaa. Et sä oo videolla. Joo, selostaa. No eka rimaa. Eka rimaa. Hiero, kontakti, tyylipiste, kymppi. Asnehtii vähän. Ponnari ihan heilu poltta kivasti. Nyt ei kyllä lähe. Ei. Putke. No nyt. Ei tuu semmoista. Hyvä! Mitenkäs Entson kanssa tuolla varmaan saavuttaa? Okei, tuo oli hyvin vedetty. No niin, hyvä! Hyvä! Se teki sen! Se oli hyvä, keino meni just niinku varmaan. Joo, just niinku oli opetettu. Ei raudun varmaan tuohon tyytyy. Hyvä puomi. Ei ku A. Oli. Ei tos hyvä, hyvihän tää. No irtoinen.